No niin, hola, meikäläisen nimi on Jonne Loksi ja tervetuloa uuden videoajana on makutestissä. Makutestissä olisi tännönen Watcher Premium Salt Toffee Crunch. Niin, eihän nää ostaa eri, kun mä olen nyt sitä suklaaversiota syön aika paljon. Niin mä ostaa toffeita. Nyt, joo. Tää on siis jäätelö. Suolainen toffe, krokanti, saltak. Joo. Suolainen toffe, krokanti. Maistetaanpas. Joo. Mitä mä annan noille jäätelölle arvosanaksi? No, ihan ok. Sanoisinko 4,5/5. En mä oo mikään toffee-ystävä ole, mutta mä niin nyt testata kumminkin ja joo, se on moro.